Moi! Mä oon Tero Mäntylä. Oon muuttanut Turusta Helsinkiin pelatakseni futista IFK:ssa. Easy Homesilta on saanut hetkessä vuokrattua itselleni kämpän Haagasta, josta mun on helppo kulkea treeneihin. Easy Homes on loistava palvelu, jos tarvitset asuntoa tilapäiseen asumiseen. Asunnon varaaminen hoituu helposti nettisivulta, esimerkiksi puhelimella. Hetkessä oot varannut itsellesi huoneiston loistavilla palveluilla. Varusteluun kuuluu leivinpaperi, kahvi, suoratipussit, tee, talouspaperi, öljy, pippuri ja suola. Kun muutat paikkakunnalta toiselle työn perässä, ei välttämättä aina ole aikaa keskittyä olennaisiin asioihin. Kuten esimerkiksi asunnon hankkimiseen ja sen järjestelyihin. Easy Homesia voin suositella kenelle tahansa, joka tarvitsee lyhyellä varoitusajalla kodin. Painu hiiteen!